No niin, se olisi taas perjantai. Tässä olisi taas hieman pakettia unboxattavaksi, että eiköhän mennä saman tien asiaan. Kiin. No niin, lähtihän se. Saada sisältä täältä uiteltua jollain helkkarilla pois. Saadaankin tuota. Ja lähetyslista on tuolla välissä. Ei tarvitse rikkaan täältä. Tästä pois. Joo. Elikkä. Saa mennä hetkeksi aikaa vaikka tuohon. Joo. Otettiin on kuin muumio kääritty tänne. No niin. Joo. Elikkä. Otsikkohan sen kertoo. Lasinen olut saapas. Pehmusteet. Tän olkoon tuossa. Sitten tämä itse paketti saadaan auki. Löytyy varsinainen. Tämä on tullut tänne tuloksia. Tuo lähtee pois tuosta. Joo. Mitään. Sitten täältä veivaillaan. No niin. Juoma-astia. Tuo on ihan tällainen. Saapas olutta varten. 2,4 litraa pitäisi käsittääkseni veto-osuuden olla, että kyllähän tuonne juotavaa mahtuu ja tuo koko luokkakin on aika reipas, etten ilmaisisi asiaa. Tosiaan vertailupohjaksi oli tämmöistä tuosta sokeripaketti on kovin pieni tässä. Vertailuna näin rinnalla. Joo. Saa nähdä, pitääkö tätä tänään testata vai mitä tässä touhuu. Joo, tällainen tällä kertaa paketista. Tosiaan reippaan kokoinen juoma-astia. Se tällä kertaa täältä.